Nyt keitämme hirsiinfuusio fuusio munuaishoitokeittoa. Eli mulla on tässä noin kolme desiä hirsejä. Eli noin yksi lasillinen. Se ei ole niin tarkkaa, onko se ihan justiin. Ja tässä on lämmintä vettä. Ei kuumaa vettä, vaan lämmintä vettä. Ja kaajama hirssit tänne veteen. Ja tämä siksi, että se poistaa kaikki nämä pölyt ja tämmöiset ylimääräiset moskat näistä. Vatvotaan tässä vähän ees se, että sieltä irtoaa, irtoaa kaikki. Ja tämän jälkeen, kun tämä likainen vesi erotetaan sitten näistä hirseistä, niin kannattaa olla tämmöinen oikein tiheä silmänen silmäinen sihti, koska nämä hirsin siemenet on hyvin pikkusia. Ja sitten kun on tämä likainen vesi erotettu näistä hirseistä, niin, niin sitten ne lusikoidaan tämmöiseen astiaan, olisi nyt tämmöinen lasipurkki tai pädikkä tai ihan mitä vaan. Ja seuraavaksi sitten keitämme vettä. Reilu kolme litraa saa olla sitä kun haehtuu tuossa keittäessä. Ja sitten kun vesi on keitetty, niin nostamme tämän astia tänne altaaseen. Saadaan vähän matalemmalle sitä ja otamme kattilan ja kaajamme tämän keitetyn veteen kaiken purkkiin. Ja huomatkaa, että vesi on tässä vaiheessa vielä ihan kirkasta. Ja sitten kun vesi on kaajettu tänne astiaan, niin nostamme sen tähän pöydälle, paamme luukunkin, ei lukkon kumminkaan, painetaan, on tarkoitus laittaa tuonne vaan kiinni ja sitten pammo tuommoisen pyyhkeen päälle, ettei siihen pääse UV-valo eikä mikään ja antaa sen sitten ässehtiä siinä vuorokauen. Ja kunhan neste on muihin vuorokauen, niin sitten sitä voi alkaa juomaan. Ja väri on vaihtunut tälleen tämmöiseksi harmaaksi ja tämä on se hirssi infuusio, joka sitten parantaa munuaisia. Ja tätä voi juua niin kuin vettä. Tietenkään kaikkia tuota kolmien litraa ei kannata hörsästä yhdeltä istumalta, sillä keho ei pysty ottamaan vastaan niin isoa lastia. Eli se ei imeydy ja näin ollen se ei täytä silloin päämääränsä tuona aine. Eli lasi silloin toinen tällä. Ja nuo siemenet voi käyttää kahteen kolmen kertaan. Ne voi vaihtaa sitten, kun maku vaihtuu. Maku alkaa muuttumaan, niin sitten vaihtaa. Ja tuota, mitään nyrkkisääntyyhän näissä, mutta semmoinen viikon kuuri, niin, niin, viikon kuuri, niin tuota, se on hyvä.